0-0. Ali. 1-0. Ali, syötövaihto, tasan 1. Vaihto 2-1. Vaihto, tasan 2. Ali, vaihto 3-2. Vasen 4-2. Viis 2. Kuus 2. Piste. 7-2. Ali 8-2. Vasen. Yhdeksän 2. Syötövaihto 3-9. Neljä 9. Viis 9. Syötövaihto 10-5, eräpallo. Yksitoista 5, erä.
1-0. Syötevaihto tasan 1. Syötevaihto 2-1. 3-1. Syötävaihto 2-4. Väärin, syötävaihto 5-2. Kuusi, kaksi. Kahdeksan, kaksi. Yhdeksän, kaksi. Syötävaihto 3-9. Neljä, yhdeksän. Viisi, yhdeksän. Kuusi, yhdeksän. Seitsemän, yhdeksän. Väärin. 10-7 eräpallo. Väärin. 11-7.
0-0. Vasen 1-0. Syötä vaihto tasan 1. Vanha. Vaihto 2-1. Väärin. Tasan 2. Kolme kaks. Vaihto 3-3. Väärin. Neljä 3. Ei lettiä. 5-3. Kuusi 3. Seitsemä 3. Neljä 7. Yli. 5-7. Syötä vaihto 8-5. Yhdeksän 5. Piste. Kymmenen 5 eräpallo. Syötä vaihto 60 eräpallo. Seitsemän 10 eräpallo. Kahdeksankymmenen eräpallo. Letpallo. Väärin 90 eräpallo. Yksitoista 9 erä.
Pelataan neljäs erä, on johtaa erin 2-1 ja syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Viisi nolla. Kuusi nolla. Syötön vaihto 1-6. Kaksi kuus. Väärin. 7-2. Kahdeksan kaksi. Väärin. Syötön vaihto 3-8. Syötön vaihto 9-3. Väärin. Syötö... 11-3 erä. Kolmekymmentä sekuntia. Viisitoista sekuntia. Aika. Pelataan viides erä, Ville syöttää 0-0. Yksi nolla.
Syötövaihto 1-1. Syötövaihto 2-1. Vasen 3-1. Syötövaihto 2-3. Neljä kaksi. Syötövaihto 3-4. Tasan 4. Letpallo. Tasan 4 vasen. Onnistu. Vasen. Viis 4. Neljä vasen. Seitsemän 4. Oikee. Letpallo. Kahdeksan 4. Ali. Syötövaihto 5-8. Kuusi kahdeksan vasen. Syötövaihto 9-6. Kymmenen kuusi eräottelupallo. Letpallo. Väärin. 70 eräottelupallo.
viimeinen eräottelupallo. Yksitoista kahdeksan ottelu Villelle 3-2.